No se on Mikael tässä moi. Kuulen usein ihmisiltä, että toisten ajatusten kuuleminen tai lukeminen olisi kuulemma liian rankkaa omalle mielelle. Millähän perusteella se on aina pelkästään rankkaa? Elokuvissa ja sarjoissakin toistuu tämä haitallisuuden teema. Miksi ajatusten lukeminen ei voisi olla mahdollisuus parempaan elämään? Miksi se ei voisi helpottaa omaa tuskaa ja jopa tasapainottaa omaa mieltä? Eikö olisi hyödyllistä, jos voisit lukea toisten ajatuksia? Et koskaan muuten ymmärrä, mitä muut haluavat. Et ymmärrä edes ihmisten puhetta saati elekieltä. Usein kuvittelet ymmärtäväsi, mutta pian taas joudut huomaamaan, että etpäs ymmärtäkään. Ja taas tulee väärinkäsityksiä. Ja sen jälkeen niitä tulee vielä vähän lisää. Oletus siitä, että olisi henkisesti rankempaa itselle se, että jos pystyisi lukemaan toisten ajatuksia, on mielestäni aivan absurdi. Eikä ole turhauttavaa, jos et ymmärrä toisia ihmisiä taikka he eivät ymmärrä sinua. Ja juttelu heidän kanssaan ei välttämättä lisää ymmärrystä tai ainakaan tunnetta siitä, että ymmärtäisit heitä paremmin. Puhe on vain pieni osa kommunikaatiosta. Se ei ole täydellistä kommunikointia, ja puhe ei välttämättä ole aina kommunikaatiota lainkaan. Voidaan jutella vaikka säästä, mitä väliä puheen sisällöllä silloin edes on. Voidaan valehdella, narrata ja kuttaa, vitsailla ja niin edelleen. Puhe voi johtaa harhaan. Jos voisit lukea toisten ajatuksia, et joutuisi stressaamaan jatkuvasti, että ymmärrätkö heitä, vaan ymmärtäisit heitä välittömästi. Toki jos muut eivät tietäisi sinun ajatuksiasi, joutuisit tietysti erityisasemaan, ja tässä mielessä voisit kokea itsesi yksinäiseksi. Mutta kas kummaa. Saatat kokea jo itsesi yksinäiseksi, vaikka et toisten ajatuksia osaakaan lukea, eikä sinulla välttämättä ole mitään muitakaan erityisominaisuuksia. No entä sitten, jos joku miettii mielessään toisten murhaamista? Entä sitten? Tämä maailma on täynnä kauheita ajatuksia sekä asioita, vaikka et olisi niistä kaikista tietoinenkaan. Omatkin ajatuksesi saattavat satuttaa sinua jatkuvasti, mahdollisesti joka päivä. Jos voisit kuulla toisinaan toistenkin ajatuksia, ehkä oppisit elämään omienkin ajatustesi kanssa paremmin ja pääsisit niiden kanssa lopulta jopa harmonian asti. Miksi et kestäisi toisten ihmisten ajatuksia? Etkö ole kyllästynyt ja turhautunut omiin ajatuksesi eikä pää tyhjene niistä? Eikö olisi kiva saada toistenkin ajatuksia päähäsi vaihtelun vuoksi? Eivätkö omat ajatuksesi turhauta niin paljon välillä, että haluaisit kadota pois tästä maailmasta tai tästä maailmankaikkeudesta? Olet mahdollisesti jo niin kauhean väsynyt tähän maapalloon ja tähän todellisuuteen, missä elämme. Mielenterveyskö pettää, jos kuulee toisten ajatuksia? Jos mielenterveys pettää omien ajatusten vuoksi, mutta ei aina, niin oletus siitä, että se pettää varmasti joka kerta toisten ajatuksien vuoksi, on vain pelkkä puhdas oletus. Entä jos mielenterveys ei aina pettäisikään, tai välttämättä koskaan? Kuka sitä oikeasti voi tietää, miten ihmiset kestäisivät toisten ajatuksia, koska kukaan ei niitä tietääkseni pysty lukemaan tai kuulemaan tällä hetkellä ainakaan. Ehkä omat ajatukset rauhoittuisivat, jos omien lisäksi päähän tulisi muidenkin ajatuksia.